Kuule, Jyka, sä et lähde mihinkään. Kyllä ne saavat siellä sen lehden tehtyä ilman sinuakin. Oletko kuullut sitä juttua, kun Murtavaras oli varastamassa pöytähopeita? Murtavaras varasti pöytähopeita ja pimeästä kuului ääni. Minä näin, mitä sinä teet, ja Jeesus näkee myös. No, Murtavaras jatkoi toimiaan ja ajatteli, että kai se on vaan minun omatuntoni ääni. Kun taas pimeässä kuului. Minä näin, mitä sinä teet. Ja Jeesus näkee myös. Minä vaan. Silloin... Minä vaan. Soita toimituksen. Jyka. Täällä moi. On kipeä. Moi. Hyvä. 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 Hei. Niin. Voitko maksat sen saatanan satasen? Ei mun yhtään mitään. Läksyy tänään. Älä siitä välitä. Silloin Murtavaras otti lampun esille, taskulampun. No. Suuntasi valokeilan ja näki siellä papukaijan. Ja taas sieltä kuului. Minä näin, mitä sinä teet. Ja Jeesus näkyi myös. Tämän sanoi siis papukaija. Ymmärrätkö? Silloin mies sanoi, että onpa se helkkarin hyvä, että sinä olet vain pieni papukaija. Onneksi sä oot vaan papukaija. Jolloin papukaija vastasi, niin minä olen vain pieni papukaija, mutta Jeesus on meidän dobermanni. Kakao heissi. Ei se mitään.